Joo, tervetuloa kaikille tänne webinaariin. Kerron vähän muutaman sanan itsestäni tässä aluksi. Eli mä oon Julia ja oon 29-vuotias ja oon ammatiltani lähihoitaja ja sosionomi ja oon päihdetyötä tehnyt viime vuosina enimmäkseen. Ja nyt oon just muuttanut Helsinkiin ja teen keikkahommia tuolla sosiaali- ja terveysalalla ja sinne päihdetyön pariin olen päässyt täälläkin nyt sitten. Ja mä oon tässä kasvualustan toiminnassa ollut 3 vuotta nyt mukana ja aika tiiviisti on ollut tässä ja mun elämä on muuttunut aika paljon tässä tämän 3 vuoden aikana. Olen löytänyt itsestäni paljon uusia asioita ja elämä on muuttunut paljon. Ja mun suhtautuminen itseen ja myös elämään on muuttunut aika paljon tässä. Koen, että olen saanut elämään semmoista uudenlaista merkitystä. Ja sitten mä kerron vähän käytännön asioista, eli meillä on täällä Jarkko tuolla kasvualusta nimen alla, niin hän huolehtii tänään noista teknisistä asioista. Tuonne chattiin voi laittaa, jos on jotain kysymyksiä. Hän vastailee siellä. Ja sitten meillä on täällä kasvualustan pääopettaja Harun Löf myös mukana siellä. Ja me tehdään tässä alussa semmoinen läsnäoloa tukeva harjoitus, semmoinen hengitysharjoitus, minkä ohjeistan sitten myöhemmin. Sitten se harjoituksen jälkeen mä kerron teille tästä päivän aiheesta. Ja sitten me tehdään semmoinen itsereflektioharjoitus tähän aiheeseen liittyen. Sitä harjoitusta varten on hyvä olla muistiinpanovälineet ja joku ajanottoväline. Ja kerron siitä sitten myöhemmin tarkemmin. Ja sitten se harjoituksen jälkeen meillä on vielä tilaa kysymyksille ja jakamiselle, jos semmoisia on. Vähän tästä Zoomista, jos on uusi juttu, niin tuossa vasemmassa alanurkassa on nuo tärkeimmät, eli toi mikrofoni ja kamera. Niin tämän webinaarin ajan on hyvä pitää se mikrofoni suljettuna, että sitten lopussa on tilaa kysymyksille, niin silloin voi availla sitä. Mutta toi video on hyvä olla, tai on kiva, jos teillä on video päällä, monilla onkin tässä kivasti, niin on kiva nähdä kasvoja siellä. Ja sitten, jos haluaa osallistua siihen harjoitukseen, niin siellä sitten viimeistään pitää se video olla, että jos ei pysty sitä pitää päällä, niin ei voi osallistua siihen harjoitukseen. Mutta sitten jos ei halua osallistua, niin sit voi tulla sen jälkeen kuitenkin tähän vielä takaisin, että se ei ole pakollista. Sitten siellä lopussa, kun meillä on tilaa kysymyksille, niin tuolla on semmoinen reactions tuossa alareunassa, ja niin siellä on semmoinen raise hand toiminto, niin siitä saa käden nostettua ylös, niin sitten huomaan täällä, että haluatte puheenvuoron, niin sitä voi käyttää sitten. Ja tämä webinaari tosiaan nauhoitetaan, mutta siinä näkyy vaan tämä mun kuva, mun video. Ja sen takia on hyvä, että ne kysymykset on sitten vasta siellä loppupuolella, niin teidän kuvat ei tule sitten siihen nauhoitukseen. Niin jos tulee tässä mun puheen aikana jotain kysymyksiä, niin voitte vaikka kirjoittaa itsellenne ylös, niin voidaan sitten siellä lopussa sitten, voit sitten kysyä. Joo, siinä oli nytten alkutiedotukset ja sitten me voitaisiin aloittaa tuolla harjoituksella. Tehdään 10 minuuttia semmoista jatkuvan tietoisen hengityksen harjoitusta. Tämä ollaan tehty täällä aiemminkin, jos olet ollut mukana, niin on tuttu. Eli voit ottaa hyvän asennon, on hyvä, että olisi selkä
selkä suorana ja sillain, että voisit olla siinä paikallaan mahdollisimman paikallaan se 10 minuutin ajan. Ja voit sitten sulkea silmät. Sitten hengität niin, että se ei katkea missään kohtaa se hengitys. Että heti sisäänhengityksen jälkeen alkaa se uloshengitys ja se jatkuu sillain katkeamattomana koko ajan. Ei tarvi olla mitenkään erityisen syvää tai voimakasta se hengitys. Että ihan tavallisesti voi hengittää. Ja olisi hyvä nenän kautta hengittää koko ajan. Jos et voi, niin sit suun kautta, mutta niin, että se ei muutu välillä, että se olisi sitten se sama reitti koko ajan. Voidaan aloittaa tämä hengitys. Ja jos sulle tulee jotain ajatuksia, niin voit antaa niitä tulla ja mennä. Ainoa mihin keskityt on se hengitys, että se pysyy katkeamattomana ja tietoisena.
aina jos huomaat, että ajatukset on siellä tai huomio muualla, niin lempeästi vaan tuomitsematta palautat huomion siihen hengityksen ääreen. Sitten voit pikkuhiljaa päästää irti siitä hengityksen kontrolloimisesta, mutta pitää silmät edelleen kiinni. Huomio siellä itsesi äärellä, sun kokemuksen äärellä. Hetken voidaan ihan vaan olla tässä. Ja voit pikkuhiljaa vaikka vähän sormia liikutella ja vähän herätellä itseäsi takaisin tänne ja pikkuhiljaa sieltä voit availla silmiä ja säilyttää kuitenkin osan huomiosta siellä sun äärellä.
Joo, eli tämä on nyt tämän meidän webinaarisarjan viimeinen webinaari. Ja me ollaan tässä webinaarisarjassa käsitelty sitä sielun matkaa, todellisen itsensä luo ja niitä eri laatuja, joita se sielu tarvii sille matkalle. Ja ensimmäisessä webinaarissa Harun kertoi meille vähän niin kuin yleisesti siitä, että mitä se on se sielun matka sinne todellisen itsemme luo. Ja se todellinen itsemme on se, mikä me oltiin silloin joskus ennen niitä kaikkia ekon kerroksia. Se on se, mitä me pohjimmiltaan ollaan ja jota kohti me voidaan alkaa matkata takaisin, kun me astutaan henkiselle tielle. Sitten toisessa webinaarissa Jarkko kertoi meille valkoisesta laadusta, joka sisältää todellisen tahdon ja sisäisen tuen. Se on sellainen laatu, joka auttaa meitä esimerkiksi siinä, että me pysytään meidän niin kuin asioiden äärellä, jota me ollaan valittu. Se on aina noista laaduista, jota me voidaan treenata ja joka kehittyy. Sitten seuraavassa Johanna kertoi meille punaisesta laadusta. Se sisältää vahvuuden, elinvoiman, rohkeuden. Se on semmoinen, joka auttaa meitä olemaan olemassa täällä omana itsenämme. Se auttaa meitä myös menemään epämukavuusalueelle, missä se kasvu tapahtuu. Ja meillä on tulossa syyskuussa retriitti, joka käsittelee tätä punaista laatua. Kerron tuolla webinaarin lopussa teille siitä tarkemmin. Sitten seuraavaksi Anu kertoi meille mustasta laadusta. Ja musta on todellista voimaa. Se on voimaa olla tässä kaiken sen kanssa, mitä on. Sen jälkeen Hanna-Mari kertoi meille keltaisesta laadusta viime kerralla. Keltainen on todellista iloa ja uteliaisuutta ja siihen liittyy myös kiitollisuus ja se muistuttaa meitä siitä, että me ollaan tänne tultu myös nauttiin tästä matkasta. Ja suurin osa näistä aiemmin esitetystä webinaareista löytyy YouTubesta, niin sieltä voi sitten katsoa niitä, jos haluaa. Ja tänään mä kerron teille tästä vihreästä laadusta, joka on myötätunto, rakastava hyväntahtoisuus, herkkyys, sensitiivisyys. Ne on sellaisia sanoja, joilla voi sitä kuvata. Ja se vihreä laatu on ovi hienovaraisuuteen. Se auttaa meitä tuntemaan hienovaraisemmin asioita. Ja niin kuin nämä muutkin laadut, niin sekin on sellainen, joka on jo joskus ollut meissä, mutta johon me ollaan menetetty yhteys. Ja jotta tämä myötätunto, niin kuin nämä kaikki muutkin laadut voi herätä meissä, niin meidän täytyy usein hidastaa aika paljon. Että sanotaan, että mitä enemmän me tehdään, niin sitä vähemmän tapahtuu. Että jos me ollaan koko ajan vaan kauheasti tekemässä jotain, menemässä johonkin, niin meillä ei ole tilaa sille tuntemiselle, niiden laatujen heräämiselle. Se ei tarkoita sitä, että meidän pitäisi olla niin kuin passiivisia, että sillä tekemisellä tässä tarkoitetaan enemmän sellaista yrittämistä, että me koko ajan tavallaan yritetään olla ja tehdä jotain. Että kun me aletaan pysähtyä aidosti sen äärelle, että mitä meissä oikeastaan tapahtuu, mitä me tunnetaan, niin me aletaan ikään kuin laajenemaan sisäänpäin. Meissä alkaa avautumaan se meidän sisäinen maailma. Ja silloin kun mä aloitin käymään tuolla retriiteillä, niin se oli sellainen, että ihmiset aika sillain
tarkkaan kuvaili sitä, että mitä heidän kokemuksessa tapahtuu. Se oli mulle aika vierasta silloin ja se ei ollut mulle mitenkään tuttua. Enkä osannut itse kuvailla sitä, että mitä se on, mitä musta tapahtuu. Ja sitten pikkuhiljaa, kun on itsellekin on alkanut pysähtyä ihan sen äärelle, että mitä täällä tapahtuu, niin se on alkanut avautumaan se sisäinen maailma. Siitä kokemuksesta on tullut hienovaraisempaa. Ja just se oman kokemuksen äärelle pysähtyminen ja sille avautuminen alkaa pikkuhiljaa avaamaan meille myös niitä todellisen itsemme laatuja, esimerkiksi tätä myötätuntoa, kun me voidaan oikeasti kokea se ja tuntea se tosi konkreettisesti, että miltä se tuntuu, kun se myötätunto herää meissä. Ja me ei voida itse tehdä tätä myötätuntoa, että me voidaan vaan olla ja tuntea, pysähtyä sen äärelle, että mitä meissä tapahtuu ja miltä meistä tuntuu, niin se kutsuu sitä myötätuntoa paikalle. Että esimerkiksi jos meissä on jotain kipeää tuntuu, niin sille avautuminen ja sen vaan tunteminen herättää sen myötätunnon, kutsuu sen paikalle. Et kun me vaan just pysähdytään tuntemaan, oli sitten vaikka kipu, kaipaus, suru tai vain semmoinen joku epämukavuus, niin mikä se vaan onkin, niin me pysähdytään tuntemaan sitä, tuntemaan, että mitä meissä on. Ja silloin se myötätunto vastaa. Se myötätunto on vähän niin kuin sellainen salva, joka sivelee meidän sydäntä ja auttaa meitä olemaan sen kipeän ja epämukavan kanssa. Se myötätunto on semmoista pehmeyttä, sensitiivisyyttä ja hienovaraisuutta, joka auttaa meitä tuntemaan. Ja semmoinen epämukaville ja kipeille asioille antautuminen voi olla aika haastavaa. Joskus voi tuntua siltä, että on tosi vaikea olla niiden asioiden kanssa ja antaa niille tilaa. Ja se voi olla jopa pelottavaa. Mutta just se, että vaan antaa niille tilaa, niin se herättää sen myötätunnon meissä. Sitten käyn vähän läpi sitä, että mikä vaikutus meidän lapsuuden kokemuksilla on ollut tähän laatuun. Että se, mitä me ollaan koettu lapsena, ja meidät on kohdattu, niin sillä on vaikutusta näiden laatujen ilmenemiseen. Ja tämän laadun kohdalla voisi kysyä itseltään, että antoiko sun omat vanhemmat omalle herkkyydelleen tilaa ja että millainen malli me ollaan saatu esimerkiksi sen herkkyyden ilmentämisestä. Jos meidän vanhemmat ei esimerkiksi ollut oikein yhteydessä siihen omaan herkkyyteen ja sensitiivisyyteen, niin silloin heillä ei välttämättä ole ollut oikein mahdollisuutta kohdata meitäkään sensitiivisesti. Ja jos esimerkiksi siellä kasvuympäristössä ei ole ollut turvallista olla kipeiden asioiden kanssa, vaikka surun kanssa, mikä on herännyt meissä, niin voi olla, että me ollaan turrutettu itseämme jollain tavalla, että me ei tunnettaisi enää niitä epämukavia, kipeitä asioita. Ja esimerkiksi se turtuus on yksi sellainen suojamekanismi, joka on suojellut meitä. Se on ollut tosi tärkeä meidän hengissä säilymisen kannalta. Mutta nämä suojamekanismit, defenssit, on usein semmoisia ylisuojelevia, että ne suojelee meitä vähän enemmän kuin oikeastaan tarvisia. Nyt aikuisena me voidaan sanoa niille mekanismeille, että kiitos kun suojelit mua silloin, kun olin pieni, mutta
nyt en enää tarvitse sitä suojelua, että nyt mä haluan tuntea nämä kaikki asiat ja nämä tunteet, mitä mussa on. Ja tähän vähän semmoista omakohtaista kokemusta, niin silloin kun aloitin nuo retriitit, niin siellä huomasin, että aika paljon ihmiset siellä itkee niiden niin kuin prosessiensa äärellä ja itse en kauheasti itkenyt ja oli just sitä turtuutta ja sellaista kovuutta, että oli vaikea oikeasti tuntea niitä asioita. Niin sitten oli vähän niin kuin kateellinen jopa ihmisille siitä, että mulle näytti siltä, että he pystyvät tuntemaan niitä asioita. Mutta sitten itse niin kun se on ollut sitten se työ sitä, että mä oon ohjattu pysähtymään sen äärelle, että no miltä se tuntuu, että ei tunnu miltään, miltä se turtuus tuntuu. Ja sitten kun on pysähtynyt sen äärelle, niin se on pikkuhiljaa avannut enemmän sitä sydäntä tuntemaan. Että oli se sitten se, että ei tunnu mitään tai on turtaa, niin pysähty sen äärelle, että no miltä se tuntuu. Ja se, että meitä ei nähty lapsena silleen, kun me oltaisiin tarvittu ja kaivattu, niin on jättänyt meihin haavoja. Ja joillain voi olla rankkojakin kokemuksia lapsena, vaikka vanhempien päihteiden käyttöä tai jopa väkivaltaa. Ja ne on tietenkin jättänyt meihin syviäkin haavoja. Mutta monilla se ei toki ole niin radikaalia, että voi olla niin sanotusti pienempiäkin asioita, jotka jättää meihin haavoja. Esimerkiksi se, että vauvana siihen meidän itkuun ei osattu ihan optimaalisesti vastata. Niin jo se on niin kuin jättänyt niitä haavoja. Ja on tärkeää just ymmärtää se, että me kaikki saadaan niitä haavoja, koska kukaan ei ole täydellinen, niin myöskään täydellisiä vanhempia ei ole olemassa. Ja meidän ei ole tarkoitus syyttää meidän vanhempia mistään, vaan me vaan halutaan nähdä ne asiat, kohdata se totuus. Ja nyt aikuisena tosiaan meillä on mahdollisuus kohdata niitä haavoja ja parantaa niitä. Ja sanotaan, että jokainen haava on lahja. Se haava on meille aina mahdollisuus nähdä jotain itsestämme. Se on ikään kuin semmoinen portti lähemmäs itseämme, lähemmäs totuutta meissä. Ja haavat on vähän niin kuin semmoista rakennusainetta meille tällä henkisellä tiellä. Ja jos meillä ei olisi niitä haavoja, niin ei olisi henkistä matkaa kuljettavana, jos me oltaisiin jo täydellisiä. Tämmöinen tunnettu suufimystikko Rumi on sanonut näin, että haava on se paikka, josta valo loistaa sisään. No sitten näillä kaikilla laaduilla on aina myös valheellinen muoto. Kerron vähän siitä. Eli myötätunnon valheellinen muoto on sympatia. Ja se tarkoittaa sitä, että me voidaan jollain lailla niin kuin yrittää olla myötätuntoisia tai yrittää näyttää myötätuntoisilta. Me voidaan yrittää ottaa vaikka toisen ihmisen kippu pois sen sijaan, että me vaan annettaisiin sen olla olemassa ja vaan tunnettaisiin se. Ja usein, jos meidän on vaikea olla sen meidän oman epämukavuuden kanssa, niin voi olla vaikea myös antaa tilaa sille toisen ihmisen epämukavuudelle ja olla sen kanssa. Ja se todellinen myötätunto on sitä, että me ei haluta ottaa sitä, me ei yritetä ottaa se toisen kipua pois, vaan me vaan ollaan sen kanssa ja tunnetaan se ja annetaan
sen toisen kivun sattua meitäkin. Ja kun me aletaan pikkuhiljaa pienin askelin avautua enemmän sille todelliselle, niin me aletaan luottaa siihen, että se mikä on tässä, niin on oikein. Ja se myötätunto on niin kuin semmoinen öljy, joka auttaa meitä olemaan sen kipeänkin totuuden kanssa silloin, kun se sattuu. Sitten on erilaisia, puhuin jo vähän niistä defensseistä, suojamekanismeista, niin meillä on monia semmoisia defenssejä, joilla me suojataan itseämme siltä kivulta ja epämukavuudelta ja siltä tuntemiselta. Ja silloin me myös estetään sitä myötätuntoa avautumasta. Yksi semmoinen tyypillinen mekanismi on välttely, että me suunnataan meidän huomio johonkin muualle, vaikka työntekoon, pelaamiseen, päihteisiin, liikuntaan. Niitä on monia tapoja, niin erilaisia tapoja, että mikä se kenellekin on. Ja tässä yhteydessä niin kun tulee mieleen riippuvuudet. Ajattelen, että monilla riippuvuuksilla tai siellä niin kun on myös se, että sillä aina niin kun vältellään tuntemasta sitä, mikä on itsessä totta. Sitten on huumori. On, että voidaan heittää niin kuin joku kipeä asia vaikka silleen vitsiksi, että meidän ei tarvitsisi tuntea sitä ja olla sen kanssa. Sitten me voidaan arvostella myös vaikka herkkyyttä. Voidaan ajatella, että se on jotenkin niin kuin väärin tai huono asia. Eli arvostelu voi olla myös yksi defenssi. Sitten aggressio on sellainen aika tyypillinen myös, että jos vaikka kumppani sanoo jotain, mikä sattuu mua, niin voi olla aika tyypillistä niin kuin sit suuttua hänelle siitä. Se aggressio tulee suojaamaan sitä, että siinä oli oikeastaan jotain, mikä satutti mua. Ja sitten tässä on vielä toi sympatia, josta jo sanoin, niin sen kohdalla just se, että kun me nähdään ulkopuolella sitä jotain kipeää, niin me aletaan niin kuin auttaa sitä toista. Me halutaan ottaa se kipu pois sieltä, että me ei tarvitsisi itse kohdata sitä. Sitten me voidaan kieltää myös se kipu ja epämukavuus, mikä meidän sisällä on, eliminoida se, olla niin kuin sitä ei olisi olemassakaan. Eli kieltäminen on myös yksi. Sitten on vielä kovuus, että voi olla sellainen aika kova ja jotenkin semmoinen karukin lähestymistapa tähän elämään, että voidaan lähestyä asioita semmoista voimasta ja vahvuudesta käsin, jolloin siellä ei ole tilaa sille herkkyydelle. Ja oman kokemuksen mukaan päihdemaailmassa esimerkiksi on aika paljon nähtävissä sellaista kovuutta, joka on tullut suojaamaan sitä ihmistä, että siellä semmoisessa kovassa karussa maailmassa ei ole tilaa sille herkkyydelle, niin silloin otetaan se kovuus siihen itsenkin suojaksi. Ja mulle itselle toi välttely on ainakin tuttu mekanismi, että itsellä toi älypuhelin ja sosiaalinen media on semmoisia aika tyypillisiä pakopaikkoja tästä todellisuudesta, ja että ei tarvitsisi olla sen kanssa, mikä on tässä. Sitten olen huomannut itsessäni myös sellaista arvostelua ja jopa halveksuntaa herkkyyttä kohtaan, kun olen itse ollut aika kova. Niin sitten jos näen sitä herkkyyttä
siellä ulkopuolella, niin se on tuntunut mulle tosi vaikealta nähdä sitä, koska ei ollut itsellä kosketusta, itsellä yhteyttä siihen omaan herkkyyteen, niin se on ollut tosi haastavaa nähdä sitä ja musta sitten se on tullut semmoinen arvostelu niin kuin siihen, että siihen suojaksi. Ja, ja nykyään toki ymmärrän, mistä siinä on kyse, että, että se on se suoja. No, miksi sitten just tämä laatu on tärkeä tälle sielun matkalle? Eli tämä on se laatu, joka avaa meidän sydämen tuntemaan. Että meillä voi olla erilaista tietoa, jopa visioita siitä, mitä se todellisuus on, miltä se näyttää. Mutta on eri asia oikeasti tunteessa, sydämellä. Ja tämä laatu auttaa myös siinä, että me voidaan kuulla ja ymmärtää toisiamme sydämestä käsin. Sanotaan, että meidän sielu on kuin suppuun mennyt ruusu ja se tarvii tosi paljon hellyyttä ja hoivaa ja huolenpitoa, jotta se voi avautua. Ja mulla nousi, kun valmistelin tätä webinaaria, niin yksi tämmöinen raamatun kohta, joka sopii mun mielestä tosi hyvin tähän aiheeseen ja halusin ottaa sen tähän, niin luen sen tästä. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, mutta minulla ei olisi rakkautta. Olisin minä vain helisevä vaski tai kilisevä kulkunen. Ja vaikka minulla olisi profetoimisen lahja, ja minä tietäisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon, ja vaikka minulla olisi kaikki usko, niin että voisin vuoria siirtää, mutta minulla ei olisi rakkautta, en minä mitään olisi. Ja vaikka minä jakelisin kaiken omaisuuteni köyhään ravinnoksi, ja vaikka antaisin ruumiini poltettavaksi, mutta minulla ei olisi rakkautta, ei se minua mitään hyödyttäisi. No sitten vielä vähän kerron siitä, että miten me sitten voidaan saada tämä laatu osaksi meitä. On vähän sitä, mitä jo sanoin aiemmin, että jos meissä vaikka herää jotain kipeää, jotain epämukavaa, niin me ei pyritä tekemään sille mitään. Me ei pyritä poistaa sitä, vaan ihan vaan ollaan sen kanssa ja tunnetaan se ja hengitetään sen kanssa. Ja tällä me kutsutaan sitä myötätuntoa paikalle ja se vastaa meillä. Ja on hyvä, että me annetaan meidän elämässä tilaa sille tuntemiselle, sen tuntemiselle, mitä on tässä. Ja mun kokemuksen mukaan myös laulaminen on semmoinen hyvä tapa avata meidän sydäntä. Meillä on tänäänkin luvassa vielä vähän ajan päästä yksi laulu, joka lauletaan yhdessä. Mulla on tässä vielä yksi tällainen rumin runo, joka sopii myös hyvin tähän aiheeseen. Tämän runon nimi on Majatalo. Olla ihminen on kuin majatalo. Joka aamu saapuu uusi vieras. Ilo, masennus, halpamaisuus. Jokainen hetkellinen kokemus on kuin yllättävä vieras. Ota ne kaikki iloiten vastaan. Silloinkin, kun joukko suruja mellastaa talossasi. Vie kaikki huonekalusikin. Silti kohtele jokaista vierastasi hyvin. Joku heistä voi johdattaa sinut uuden ilon äärelle.
Naurahtaen otan vastaan myös synkkä ajatus, häpeän tunne, pahan suopaisuus. Toivota kaikki tervetulleiksi. Ole kiitollinen jokaisesta tulijasta, koska jokainen on oppaasi tuon puoleiselta lähetetty. Mä kertaan vähän, että mitä ollaan tänään kuultu tässä. Eli myötätunto on yksi todellisen itsemme laatu. Ja se avautuu meille, kun me annetaan itsemme pysähtyä sen äärelle, että mitä me tunnetaan. Meidän lapsuuden kokemuksilla on vaikutusta tämän laadun ilmenemiseen. Esimerkiksi sillä, että miten meidän vanhemmat on antanut tilaa omalle herkkyydelleen ja kuinka sensitiivisesti he on pystynyt meidät kohtaamaan. Myötätunnon valheellinen muoto on sympatia, joka tarkoittaa sitä, että me yritetään olla myötätuntoisia ja ei sallitakaan sitä kipua, vaan yritetään poistaa se jollain tavalla. Ja me käytetään tiedostamattomasti monia erilaisia suojamekanismeja suojataksemme itseämme esimerkiksi epämukavuudelta ja näin myös estetään itseämme avautumasta sille myötätunnolle. Ja myötätunto on yksi niistä laaduista, joka avaa meidän sydämen tuntemaan. Sitten meillä olisi tähän loppuun yksi laulu. Tämä on Lulun ja Miskan Om Mani Padme Hum mantra. Tässä on vähän muitakin sanoja, niin laitan ne sanat tuohon chattiin. Ja Jarkko jakaa sitten meille tämän laulun tuolta. Mä kerron vähän vielä ensin, että tämä Om Mani Padme Hum on buddhalaisten tärkein mantra. Buddhalaiset menee totuuden luo tämän myötätunnon kautta. Se on heille tärkeä laatu. Ja tämä Om Mani Padme Hum on suomennettu niin, että se on ylistys jalokivelle lootuksessa. Tämä jalokivi viittaa valaistumiseen, joka on oikeastaan puhdistumista kaikesta epäpuhtaasta. Ja lootus kuvaa universaalia viisautta. Eli tämä puhdistuminen yhdistää meidät siihen universaaliin viisauteen, tietämiseen ja totuuteen. Ja tosiaan laitan nämä sanat tuohon chattiin ja pidetään tosiaan mikit kiinni laulun ajan. On kiva, jos laulat mukana ja voit pitää huomioon siellä sydämen äärellä laulamisen ajan. Ja sitten kun se laulu loppuu, niin jäädään vielä hetkeksi olemaan hiljaa siihen meidän kokemuksen äärelle ja voit olla utelias siitä, että miten se laulaminen vaikuttaa siihen sun kokemukseen. Sitten aletaan siirtyä tuonne harjoitukseen. Voit kuunnella nämä ohjeet ja kysymykset ja sitten päättää, että haluatko osallistua. Ja jos et osallistu, niin voit sitten näiden ohjeiden jälkeen poistua tästä. Ja sitten voit tulla takaisin. Sanotaan sitten aika, että milloin. Ja tosiaan monet on täällä sellaisia, jotka on jo ollut tässä, niin tietää mistä on kyse, mutta niille, jotka on ekaa kertaa, niin tehdään tämmöinen itsereflektioharjoitus, joka tehdään parin kanssa. Eli me siirretään teidät tuonne tuommoisiin breakout-huoneisiin. Siellä olet parin kanssa ja teet tämän harjoituksen. Ja tässä annetaan sellaiset kysymykset ja
sitten sä kysyt sitä sun kysymystä siltä sun parilta 10 minuutin ajan sitä samaa kysymystä. Ja sitten tämä, joka vastaa, niin hän harjoittaa läsnäoloa ja on siinä, niin kuin vastaa siihen kysymykseen läsnäolosta käsin. Ja tässä ei ole tarkoitus tietää oikeaa vastausta, osata vastata siihen tietyllä tavalla, vaan tarkoitus on olla sen sun kokemuksen äärellä ja tunnustella, että mitä sussa herää. Eli tässä tosiaan ensin toinen on se, joka kysyy, ja toinen on se, joka vastaa. Ja 10 minuuttia kysytään. Ja sitten kun tämä toinen vastaa, niin kun hän sanottaa sitä, niin sitten hän voi sanoa kiitos. Sitten tämä kysyjä sanoo myös kiitos, ja sitten hän kysyy sen saman kysymyksen uudestaan. Sitten kun se 10 minuuttia on mennyt, kello soi, niin sitten tehdään se sama sitten toisinpäin. Että sitten se, joka on nyt ollut vastaamassa, niin hän sitten kysyy sitä samaa kysymystä. Tässä on 2 eri kysymystä, eli ensin tehdään sillä ensimmäisellä kysymyksellä se molemmat sen 10 minuuttia, ja sitten tehdään vielä sillä toisella kysymyksellä molemmat sen 10 minuuttia. Tuonne, että onko tässä jotain, mitä ei sanomatta. Ja siinä niin kuin on hyvä tosiaan, että kun jos sulta alkaa tulla, että sä alat vastaamaan siihen, että mitä se sussa herättää, ja sitten jos tulee sellainen olo, että en mä nyt niin kuin osaa enää sanoa mitään, niin voi ihan pysähtyä vaan sen äärelle, että mitä tässä on, ja voi olla hiljaakin, ja voi olla silmät kiinni tai auki, miten haluaa, mutta se, joka kysyy sitä kysymystä, niin hän säilyttää katsekontaktin siihen vastaajaan koko sen harjoituksen ajan. Ja on tärkeää, että pidät nämä kysymykset sellaisena, kun annan ne, että et muuta niitä omaan muotoon. Ja voisin tässä vaiheessa kertoa nämä kysymykset ja laitan ne myös tuonne chattiin, mutta sanon ne ääneen, että tulee tuonne nauhalle myös. Ja voit tosiaan kirjoittaa ne itsellesi ylös. Eli ensimmäinen kysymys on, että kerro jotain siitä, miten sinä suojaat itseäsi tuntemasta epämukavuutta. Eli kerro jotain siitä, miten sinä suojaat itseäsi tuntemasta epämukavuutta. Sitten toinen kysymys on, että kuvaile, miten sinä koet myötätunnon. Kuvaile, miten sinä koet myötätunnon. Onko kaikille selkeää tämä, että miten tehdään tämä harjoitus? Onko epäselvyyttä siinä jollain? Joo, jos on kaikille selkeää, niin sitten tässä vaiheessa voisi ne, jotka ei halua tai jostain syystä pysty osallistumaan tähän harjoitukseen, ei pysty pitämään videoa päällä, niin voitte poistua nyt tästä ja sitten voitte tulla tuossa, olisiko sitten 8:00. Tämä menee se noin 45 minuuttia, niin 8:00 voi tulla sitten takaisin tähän tapaamiseen, niin pääsette vielä siihen loppuosioon mukaan.
mainitsin tuossa alussa, että meillä on tuosta punaisesta laadusta, josta aiemmin oli webinaari, jonka Johanna piti, niin meillä on tulossa siitä retriitti tuossa syyskuussa. Eli se on 6-10. syyskuuta tuolla Tammisaaressa, Knipnäs Hyvän olon keskuksessa. Ja siellä on tosiaan aiheena tämä punainen laatu, joka sisältää todellisen vahvuuden, elinvoiman, rohkeuden, sen, että me uskalletaan olla olemassa täällä ja ilmentää itseämme. Ja rajat liittyy myös siihen ja sinne epämukavuusalueelle meneminen ja myös semmoinen esillä oleminen. Ja se on myös semmoinen laatu, joka auttaa meitä menemään kohti meidän unelmia, vaikka ne vähän jännittäisi ja pelottaisikin. Ja 5 vuorokautta tosiaan kestää. Sen hinta on nyt tällä hetkellä täyshoidon kanssa 690. Jos osallistuu etänä, niin silloin hinta on 430. Ja tosiaan sinne jos haluaa tulla, niin ei tarvitse mitään aiempaa kokemusta. Että riittää, että on aito kiinnostus siihen itsensä tuntemiseen. Ja jos haluaa siitä lisätietoja, voi laittaa mailia tuonne info@aarolof.fi. Ja tuolta nettisivuilta aarolof.fi/kasvuretriitti löytyy siitä lisätietoja. Sieltä pystyy myös ilmoittautumaan. Niin semmoinen mainos tähän loppuun vielä. Ja sitten me voidaan päättää tämä tilaisuus. Voidaan päättää silleen, että otetaan hyvä asento ja laitetaan vielä hetkeksi silmät kiinni ja pysähdytään vielä sen kanssa, että mitä on tässä just nyt. Kiitos.